runoksi, sävellettäväksi runoksi tämmöisen L. Onervan, eli Hilja Onerva Lehtisen oikealta nimeltään runon Minä kiivin syrjiä syvänteen, mikä kosketti mua tosi paljon. Ja sitten mä löysin myös tämmöisen käännöksen ruotsiksi valmiiksi tehdyn käännöksen tästä kappaleesta ja ajattelin, että ehkäpä sävellän sen suoraan sitten ruotsiksi. Sen verran voisi ehkä sanoa tästä L. Onervan tuotannosta. Hän syntyi 1882 ja käsitteli runoissaan aika paljon tämmöisiä naisen vapauden ja sitoutumisen välisiä ristiriitoja. Ja se on musta kiinnostava aihe myös.